Condividiamola, o l'aula sa domasta, la sine aschele, le gremia gaianca il rapusso, che vettai vassau che a momenta Helsinki, toi vottau e analitin, mi sa hansen yksi tyttäristä nyt vaeltaa. Silti kirjoitan tämän kirjeen, sä vaikka tuskin sitä saat milloinkaan. Se sua kuitenkin odottaa, jos satut poikkeamaan. Posterestante Manilaan. Miltä meno maistuu siellä nyt? Onko tyttäresi kasvanut? Sille jotain Suomesta kai olet kertonut kuitenkin. Ja miten sinun miehesi? Hän onko niin hyvä vielä kuin kirjoitin? 3 vuotta jo siitä on, kun susta viimeksi kuulin, kun sulla tapana oli ongelmia aina hakea. Ja niin monta väärää miestä parantaakin yritin. Mä siksi toivon todella, että tällä kertaa sä siihen oikeaan pimein törmäsi. Kun ei elämä suostu sulta kysymään, mitä kaipaa se kuin korttipakkaa pitää käsissään. Ja kun jotain odottaa pakan altaan taata. Ei mikään ihmeellistä täällä nyt, Helsinki on Helsinki, mikä tämän pienen kaupungin sai muuttumaan. Ihmiset menee naimisiin, hankkii autoja, asuntoja ja lapsia. Ja toiset eroaa. Onko kuullut Fogista? Sekin lähti toissa talvena. Ja siellä aavan veren tuolla puolen hakee. Jos satut tapaamaan, kerro terveisiä ja muista poiketa. Silloin tällöin Posterestante Manilaan. Kun ei elämä suostu sulta kysymään, mitä kaipaa se kuin korttipakkaa pitää käsissään. Ja kun jotain odottaa, se pakan altaan taata.